historiasta puhutaan, niin tämä on oikeasti aika paljon. Elikkä siis Mac-orkesteri oli, eikö se ollut Korea Roll siihen aikaan se festari? Niin totuus on se, että me oltiin täysin tuntematon bändi Porista. Ennen meitä soitti Eppu Normaali, joka lopetti 3 biisin jälkeen soittamisen, koska lavalle lensi kiviä niin vitusti. Aha. Eppu Normaali oli ennen meitä. Me mentiin lavalle ja tokan biisin jälkeen rumpali Jippo niin elehti mulle, että ei jumalauta, eikö sä nyt näe mitä siellä tapahtuu? Että sieltä lentää nyrkin kokoisia kiviä koko ajan lavalle. Mä en ollut huomannut. Me oltiin siinä eturivissä Nimpan kanssa. Me oli trio. Mä menin mikkiin ja sanoin, että kiitos näistä kivistä, emme olisi voineet elää ilman niitä. Jonka jälkeen yhtään kiveä ei enää tullut. Seuraava biisi, juhannustanssit. Niin vittu, siellä oli semmonen niinku ehkä 400 ihmisen tekemä niinku tämmönen ympyrä. Jokaisella oli sytkäri kädessä. Käsi kädessä ne kiersi siellä niinku. Vuonna 1981. Se on juhannustanssit ollut silleen. Joo. Tää oli uusi tieto. Se oli niin. Siis Eppu Normaali ennen meitä ja ne joutui lopettaa keikan. Ja me mentiin saatana pöljät siihen lavalle ihan niinku vaan tosta, että ei kiinnosta. Ihan sama, heittäkää kiviä. Niin, asiat muuttuu. Joo. Tämä oli 81. Kiitos tarinasta. Okei, mutta